Juhalle tulee. Voisi heittää. Tapa vaan. Mä tuun. Jalkaa, ei vittu, se yllätti mun niin vitu. Älä menekään. Toinen vielä. Yks on kontupeissa. Okei, katso. Longi, ei vittu, mä oon huono. Äijä, mitä on jumalauta? Soitti. Siinä oikealla. Hyvä. Ei. Joo, mutta toi ei ole sellainen tilanne. Äijä! Kyllä laulaa. Miten se ei saanut sua? Mä otin toivomaan, että joku piirtäis meille Onni Orava X apsiapina pornoa. Mistä helvetistä? Mä otin päälle kuole. No! Ai perse! Ai perse! Ei siellä su- Armeijan kerrossänkyä ois 28 kappaletta myynnissä. Pitäisikö ois jostais sulle kotiin tommonen sänky? Se näkyy... Ja se seuraa. Kulta se! Seinän kautta siihen täydellinen. Vittu. Tom has been defused. Kiitos! Katsotko vielä niinku kommunikoida? Hei, Eissi mulle. Ei se sulla vai yksi tappo mulle? Jäis yes, vii. Naps. Yks outside, yks A-main. Ei viittu. Malkke, tapa! Videoissa aika helppo saa matalaksi. Niin on. Katsiks tuovi! Äijäl vittu meni vittu polvi paskaks. Okei, okay, let's go underground. Mid and underground. And back to mid. Törmätään siihen tuolla tunnelis. No sit me tapetaan se, meitä on viisi. Noni, sitä jää yksi. Wrong way, motherfucker! Go back to mid! Back to mid, back to mid! Joo, tänne nyt. Toimii. Artististrat. Facebook. One more time. Ei meillä oo vittu aikaa. Eipä. Mitä vittua? Okei, let's go, bitch. Täällä on jossain joku. Tossa autolla. Joo. Vittu, se on kyykky siinä, saatana. Market. Dinkattu. Vitu heikko. Kaks marketti. Toinenkin dinkattu. Tortti. Short. Oho, sehän laittaa. Ne kaksi lovia. Auton päälle jo. Okei,
Aikaa vaan, kohta 10 sekuntia ennen. Kirkettiä fu. Nois, kova. Nyt on 88. Menkää te nyt! Pommit on täällä. Ai se oli vihollinen, kenen päällä mä olin. Ei piika. Vei, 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 ei! Sielläkö? Mitä maakkeen, perkele? Spoileri! On piruma. Mitä? Mitä? Mitä junglasta? Täitti. Hyvä penssä! Onhan tää voitettavissa, mutta ihan viitu vaikee. Mä käyn nähä varoissa. Ei vittu, mä kuolin, mä olin yksikään tässä alla. Tosta kun mä heitän poplashi tohon ja... Mä valotin vaan itten ihan paskasti. Valotin taas itteni, kun on vittu retardi! Offi se easy rankki. Oho! Selkeä. Mitä? Taas vittu taas. Pizza on koko valmis. Ampuksista tu hostageen. Ei sentään. Se ampui seinään. Se piirsi perseen tähän seinään. Joo, tosiaan tää saattaa olla meikäläisen viimeinen CS-video ja ehkä pelivideo ylipäätänsä. Monet saattaa muistaa, että tää kanava on suurimman osan elämästään ollut pelivideoita varten, mutta tällä hetkellä niitä ei oo vaan kauheen kannattavaa tehdä. Meinaan mä tein sen ekan CS2-videon ja se sai 12 000 näyttökertaa, joka on sinänsä ihan hyvin, niin mä kelasin, että jos mä nyt vaan editoin näitä paremmin, niin ne saa enemmän näyttökertoja. No, mä käytin näihin CS-videoihin oikeesti paljon aikaa ja vaivaa, mutta ne ei saanut ees 10 000 näyttökertaa, joten jos mä voisin vaan käyttää sen ajan kahden kommentaarivideon tekemiseen, niin mä saisin huomattavasti parempaa tuntipalkkaa. No, kuitenkin, ei voi midiksiä, näitä oli ihan hauska tehdä, mutta ei oo kauhean kannattavaa. Joo, yhdeltä meni sieltä. Toinen, kun ne on kattu. Toinen. Vasemmalta tulee. Tää on yks ryysii. Tääl menee yks lambo. Täältä tulee peli. Tossa kanssa. Sillä on toi hemmetin kiipeilypaska. Tuolla menee. Lähti karkuun meikäläistä. Täällä on äijä. Mä osuin. Sain sieltä täältä Vika. Pois. Se on tässä. Sain sieltä pois. Menee tuolla alhaalla. Sain sieltä taas sieltä pois. Onks toi vika? Oh. Se on tästä puun takana jossain. Tai ton kiven takaa. Ei tässä. Se on täällä. Ei vaan. Meni tonne tunneliin. Nyt se joutuu puskeen tänne päin. Pääseekö se tosti jotenkin tonne tunnelin päälle? Meitsi napautti siitä. Vittu. Stonks. Mennäänkö? Mitä? Mennäänkö vielä? Mennään vaan. Se oli hyvä peli. Se kelpaa. No se oli.